Meillä täällä Haamu-uutisissa oli todella mieletön löytö. Olemme löytäneet Christopher Columbuksen, jota Madame Esperance yritti tavoittaa spiritistisessä istunnossa. Spiritistisessä istunnossahan on kysymys siitä, että medio ottaa yhteyttä kuolleisiin ihmisiin ja pystyy kertomaan välittämään heidän viestejään meille tänne maan pinnalle. Ja Madame Esperance, juuri kun hänen alaruumiinsa salaperäisesti ja täysin käsittämättömästi katosi, hän oli tavoittelemassa Christopher Columbusta, kuuluisaa löytöretkeilijää. Ja meillä on nyt ilo tavoittaa kuuluisan löytöretkeilijän haamu. Luuranko on juuri tässä vieressäni. Herra Columbus, mitä oikein tapahtui? Voitteko kommentoida? Anteeksi, esitän kysymyksen uudestaan. Mitä tapahtui, kun Madame Esperance katosi? Mitä tapahtui? Kesla vida, un frenesi. Mistä oli kysymys, herra Columbus? Tehän olette kuuluisa espanjalainen löytöretkeilijä. Haluaisimme todella saada teidän kommenttinne tähän asiaan. Mistä oli kysymys? Todella hämmentävää, mutta kysymys on varmasti siitä, että herra Columbus ei voi nyt kommentoida, koska hänellä ei ole mediota, koska Madame Esperance on tämän järkyttävän tapahtuman jälkeen poistunut maasta. Meillä ei ole enää mitään yhteyttä herra Columbukseen, vaikka olen saanut hänet tähän viereeni, tähän Haamu-uutisten ainutlaatuiseen lähetykseen. Kiitos herra Columbus. No tästäkin vähästä, vaikka ette voinutkaan nyt kommentoida, kun meillä ei ollut mediota. Kiitos ja Haamu-uutiset kiittää. Pysykää kanavalla. Hei hei! Huomenna taas uudet uutisaiheet.